Rauni@ruunaa.eu. Rauni@ruunaa.eu. Se voi olla liekö tullut sillä. Sanoppa, että Rauni@lieksanmatkakaverit. Rauni@lieksanmatkakaverit.fi. Ruunaa.eu sivulla. No niin. Eikä käy niskoihin. Eihän käy mihinkään. Niin. Eli minun mielestä kun se on niinku, se on helpompi, se on niinku ihan niin helppo kuin olla ja voikin. Mutta jokaisen ihmisen tietysti ne omat rajoitteet, jotka jos hänellä olisi hyvä niin näin päin, niin hän pystyisi menemään tuolla uimalla. Mutta kun hänellä on, niin se pystyy menemään tuolle. Anna nyt vähän aikaa olla hiploomata, niin saadaan muutama kuva silleen, missä sinä et ole. Jos hän kääntyy yksinään, niin kyllä pitää tietysti olla lähellä. Joko myös sulle se melatuua, niin saat laskettelet tuonne Lieksaan, niin me otetaan sieltä kyyttiin. Pikkusen siellä turpinissa rämähtävä. Saatpa se vähän, onhan sillä kypärä. Se on tosi hieno peli. Eikö oo? On. Minä oon käynyt koulutuksessa. Ootko? Oon. Minä oon öljylaukulla ollut monta vuotta. Niin. Ootko sanonut? Ei, mutta tää on ihan mukava. Onko tässä nyt semmoisia, mitä sinä halusit, että tekisi eri tavalla heidän kanssa? Ei, kun tää on ihan. Joo. Siinä on vaan ainut se, että jos sä joudut sanotaan hyppäämään, kato esimerkiksi vähän korkeammalta, niin silloin on tärkeää se.